Moro. Juu. Holappa. Jep. Moro. Ei ne ole taidettu tavata, joo. On. Joo, katsotaan nyt kuinka paljon menee aikaa, mun pitäisi olla nimittäin 17.30 Siikaisissa.
joo, näytteitä. Jep. Mä oon semmosia, mitkä jos esimerkiksi mä mennään tehdä kuka valmiin, kun näissä mennään puhuja sitä luokkaa ja se on se niinku jep. Täällä on kaikki se kertoo niinku. Joo. Oikeastaan täällä on kaikki oleellinen tie. Aivan. Mä oon kirjoittanut se kuulustelu jo valmiin. Jep. Se olisi minua pois. Mikä syntymäkunta? On Markku. Ja nyt taas on Marjo. Jep. Eli kunnia loukkaus ja syrjittää. Asia omistajana kuuluu. Lopuksi velvollisuus on. Kaikki mitä hän on tottu, niin pitää olla totta. Ja jep. Semmoisista asiat ei tarvitse sanoa mitään, missä ei ole uhkaa. Oikeus kuulustelu todistaa oikeus avustaja myös kuulustelussa. Varmaan pärjätään noin. Eiköhän pärjätä. Ja. Mä olen täällä kirjannut, eli pärjätään sanomaan ja muistatteko tää juttu? Juu, muistan. Kyllä. Eli nää on täällä. Ja mä oon sieltä ottanut nää kaikki vaatimukset jo. Eli vaaditaan rangaistusta ja vaaditaan korvauksia. Jep. Tässä ei ole sitä pyydätty, kun syyttäjä ajaa sitä korvausvaatimusta. No pyydän joo. Joo. Mutta kerrottu kirjallinen menettelystä, mitä on. Eli normaalisti on suullinen käsittely Suomessa, että joo, pelipaikalla, niin mitä syyttäjä katsoo ja oikeus muuten, ja kaikki osallistujat suosittavat, niin ratkaisusaajan paperin perusteella edustaa syyden käsittelyä pois. Sopiiko tämä teille? Sopii. Ennen vielä, kun se meni siihen, niin tämä tulee vielä varmistuksen. Oletteko edelleen suostuvaisena? Joo. Tässä on. Nyt olisi äidän menettely, eli rangaistuspaikkojen sakkomenettely on siihen. Mikäli siitä katsoo, että sakko olisi oikein rangaistuksena, tehdä korvausasia. Niin, no siitä mä olisin miettinyt sittenhän, että siinä tapauksessa, että päästään korvauksista muuta sopimuksia, niin sitten sopii rangaistusvaatimus. Joo, näin. Siinä
Juusulla on lemmikki täällä. Joo.